Iltapäivää minun puolestani. Mä oon tosiaan Timo Perätie ja tuun tuosta Kuopiosta ja mukava tulla entiseen opiskelukaupunkiin puhumaan ympäristöasioista. Mä mietin, tässä oli kolmen kunnan tosi upeita, innovatiivisia ja tommosia, niin kuin tulevaisuuteen katsovia puheenvuoroja, jossa siis oli tää yhdistetty tämmöinen tutkimuksen ja tämmöinen kunnan käytännön taso ja yritetty sieltä löytää näitä tapoja niin kuin mennä kohti tulevaisuutta ja hiilineutraalia kuntia. Ja mun näkökulma tässä on nyt sitten hyvin paljon tämmöinen pragmaattisempi ja käytännönläheisempi. Ja kun mä tätä tein, niin mä mietin vähän sitä, että kun meillä on niin monenlaisia kuntia, ja minä ja nämä kaikki kolme minua ennen tässä kuntapuheenvuoron pitänyttä niin edustaa kuntia, joissa niin kuin mahdollisuudet tämän kuntien hiilitaseen tarkasteluun ja monimuotoisuuden huomioon ottamiseen niin on varmasti niin kuin keskimääräistä kuntakenttää paljon paremmat. Eli meillä on siihen resursseja. Mutta mä ajattelin, että entäs sitten jos mistä mä paen? Nuolesta tosta. Joo. No niin. Tekniikka. Onko se päällä? Näytäpäs. Osaako joku paremmin? On päällä, ettei siinä ole sitten. No niin, nyt toimii. Nuolesta tosta. Tosta. Joo. Niin mä ajattelin, että lähtee ihan niin kuin siellä hyvin käytännönläheiseltä tasolta siitä, että miten luonnon monimuotoisuus ohjaa kaupungin maankäyttöä, kun tollainen oli niin kuin annettu otsikkokin. Ja meillä Kuopiossa lähdettiin jo aikoinaan 2015 tätä asiaa miettimään tämmöisen luonnon monimuotoisuusohjelman näkökulmasta. Se on siis ohjelma, joka on ihan käytännön tasolle toimenpiteisiin vievä ohjelma, ja nämä toimenpiteet on tarkoitettu ottaa huomioon maankäytön suunnittelussa, metsien viheralueiden käytön suunnittelussa, hoidossa ja kaikessa muussakin kaupungin toiminnassa. Ja nyt tässä ensi vuonna on tarkoitus sitten arvioida sitä, että millä tavalla tämä ohjelma nyt on sitten meillä niin kuin pantu käytäntöön ja mitä toimenpiteitä on tehty ja miten paljon missä on onnistuttu ja missä ei ole onnistuttu. No miksi me tarvitaan tämmöistä luonnon monimuotoisuusohjelmaa? No se on tietysti selvä, se on tullut tässä tämän päivän aikana hyvin moneen kertaan osoitettua, että luonnon monimuotoisuus niin globaalilla tasolla kuin sitten ihan paikallisella tasollakin, ajatellaan nyt vaikka lajeja tai luontotyyppejä, niin se on dramaattisessa laskukäyrässä. Ja me ollaan Kuopiossa, Pohjois-Savon lehtokeskuksessa, ja kaupungin keskeinen kasvualue on ihan siinä lehtokeskuksen ytimessä. Sen lisäksi meillä on, kun ollaan tämmöinen kuntaliitoskunta, niin käytännössä melkein lähes puolet Pohjois-Savosta on Kuopiota tällä hetkellä. Niin meillä on runsaasti vesiä ja laajoja maaseutumaisia alueita, jotka lisää tätä monimuotoisuutta. Ja koska kaupunki on huomattava maanomistaja tällä keskeisellä kaupunkialueella, jossa siis tapahtuu suurin osa kaavoituksesta tällä hetkellä esimerkiksi, ja sen lisäksi meillä on yli 10 000 hehtaaria metsää laajalla metsäalueella, niin me niin kuin omassa itsekin kaupunki voidaan tehdä paljon näiden asioiden eteen. Ja nämä maankäytön muutokset ja metsien vastuullinen käyttö edellyttää tätä luonnon monimuotoisuuden turvaamista ja sen eteen tehtävää työtä. Tässä paljon puhuttiin siitä, ja on niin kuin ansiokkaasti mietitty noin teorian tasollakin sitten, että miten lasketaan hiilitaseita ja miten päästään hiilineutraaliuteen, mutta mä ymmärsin sitten tuossa Mönkkäsen Mikon aamuisesta puheenvuorosta, että ne toimenpiteet, joilla turvataan ja parannetaan luonnon monimuotoisuutta, niin ne on yleensä aina toimenpiteitä, siis näin päin, joilla myös esimerkiksi sitten tehdään töitä niin kuin hiilineutraaliudenkin puolesta. Ja
Sitten tietysti toi on hyvä pointti kanssa, että monimuotoinen luonto monella tavalla parantaa asukkaiden hyvinvointia ja sillä tavalla näitä asioita on helppo viedä niin kuin eteenpäin. Koska se on ihan tutkimuksellista tietoa, että liikkuminen luonnossa kohentaa terveyttä ja parantaa hyvinvointia ja virkistystä. Ja uskoisin, että meistä iso osa liikkuu mieluummin tuollaisessa monimuotoisessa ja monipuolisessa luonnossa. Tuossa on noi tavoitteet, jotka ohjaa tätä monimuotoisuutta koskevaa suunnittelua ja toteutusta. Ja tämä on tosiaan kaupunginhallituksessa nämä tavoitteet on hyväksytty. Ja sitten näihin tavoitteisiin liittyy toimenpiteitä kullakin noilla 5 osa-alueella. Ja ne toimenpiteet niin ne on ohjeellisena hyväksytty. Ja ne on ihan käytännössä siinä kaupunkikonsernin osalla sitä ihan käytännön pragmaattista työtä. Ei mitään sen oikeastaan kummempaa. Jos nyt lähdetään ihan miettimään sitten sitä monimuotoisuutta ja sen huomioon ottamista siinä arjessa ja siellä keskeisellä kasvualueella, jossa niin kuin maankäytöllisesti tapahtuu enemmän, niin millä tavalla noi, mitä se on? No, se on ihan käytännössä sitä, että kun kaavoitusohjelma valmistuu, niin sitten kevät-talvella niin käydään kaavoittajan kanssa yhdessä läpi se ohjelma ja katsotaan, minkälaisia selvityksiä, monimuotoisuuteen liittyviä selvityksiä ne kaavat edellyttää. Niitä tehdään kaupungin omana työnä. Sitten meillä on ollut pitkään aina biologiaopiskelijat kesätöissä, jotka tekee hyviä luontoselvityksiä tai sitten joitakin töitä, joihin ei omat voimavarat tai opiskelijatyöt riitä, niin ne ostetaan sitten konsulteilta. Sitten meillä on tietysti tuo monimuotoisuus tuon ohjelman mukaisestikin, niin se menee alaspäin, aina kun ruvetaan rakentamaan sitten kaava-alueita, rakennetaan viheralueita, suunnitellaan niitä yhdessä vihersuunnittelijoiden kanssa, niin se monimuotoisuus on aina siellä näkökulmana mukana. Vähän aina tapauksesta riippuen, sitä kohteesta riippuen, niin se painoarvo, millä tavalla se on mukana, mutta aina se on siellä. Se on tavallaan tämmöinen ikään kuin tsekkauslista, jossa katsotaan asioita, että millä tavalla juuri tämän kohteen suunnittelussa sitten voidaan myös monimuotoisuusasiat ottaa huomioon. Meillä on metsäohjelma, 10 000 hehtaaria metsää. Meillä on metsäohjelma. Valmistelussa uusi metsäohjelma ja tässä nykyisessä metsäohjelmassa on, tuossa on tuo linkki, niin siinä on tietysti siinä on ekologiset tavoitteet, sosiaaliset tavoitteet, taloudelliset tavoitteet. Ja kun ollaan mitä lähempänä ollaan tietysti sitten näitä virkistysmetsiä, erilaisia asemakaava-alueiden virkistysalueita, virkistys- ja retkeilyaluemetsiä, niin sitä enemmän nämä ekologiset ja monimuotoisuuteen painottuvat tavoitteet lisääntyy siinä metsähoidossa. Sitten meillä on Litorava-hanke meneillä, johon tuossa Jyväskylänkin puheenvuorossa viitattiin. Meillä on siellä 2 laajaa kaupungin sisäistä virkistysaluetta, jossa on tarkoitus tehdä tämmöisiä malli-metsähoitosuunnitelmia, jossa otetaan huomioon Liito-oravan suojelun tavoitteet, virkistyskäytölliset tavoitteet, asukkaiden tavoitteet ja sovitetaan ne yhteen. Ja tuo vieraslajien torjunta tuossa vielä. Me tehdään yhdessä Viekas Life-hankkeen kanssa, asiantuntijoiden kanssa työtä. Yksi työpaja meillä on ollut, toinen on kevät-talvella, siis kaupungin omalle konsernin väelle. Ihan lähtien sieltä yleiskaavasuunnittelijoista ja sitten rakennuttajien kautta sinne ihan kunnossapitoon. Ihan siihen tasoon asti, kun sitten tehdään jotakin jollakin koneella jossain, jossa on sitten vaarana se riskinä, että siirretään vieraslajeja sitten siinä paikasta toiseen. Meidän on tarkoitus näissä työpajoissa sitten
saada aikaan tämmöinen toimintapolitiikka, toimintalinja, toimintatapa, ehkä toimintaohjelma. Katsotaan, millaiseksi muotoutuu tässä talven mittaan, jolla kaupunki kaikella tavalla ottaisi huomioon sen, että pyrittäisiin välttämään joka vaiheessa sitä, että vieraslaji ei levitä paikasta toiseen. Se on sitä ihan arjen työtä. Sitten mä otan tosiaan lopuksi vielä yhden kaavan, osayleiskaavan, josta mä oon iloinen. Se on jo vähän aika vanha kaava, se on muutama vuosi vanha kaava, mutta siinä se mun mielestä jotenkin semmoista onnellisten tähtien alla koko ajan kulki. Siinä oli puolustusvoiman käytöstä vapautunut tämmöinen laaja varikkoalue, johon aikaisemmin ei ollut ihmisillä mitään pääsyä. Siellä oli korkeat piikkilanka-aidat ja vartijat melkein siellä oli vain näitä luolastoja ja erilaisia puolustusvoiman käytössä olevia alueita. Ja kun kaupunki sitten teki puolustusvoiman kanssa sopimuksen siitä, he siirtyi pois tuolta alueelta ja se vapautui sitten käyttöön. Se on valtion aluetta ja oli siis niin kuin Metsähallitus oli tehnyt tälle alueelle luontopalvelut tämmöisen alueekologisen verkostoselvityksen, eli me ei lähdetty ihan puhtaat pohjalta, siinä oli hyvä työ jo takana. Ja me tehtiin siellä sitten tarvittavat luontoselvitykset oikeastaan vähän, tietysti kun alue oli laaja ja me tiedettiin ne luontoarvot jo, niin hyvin monipuoliset luontoselvitykset tunnistettiin sieltä merkittäviä luontoalueita ja erilaisia uusia suojeluvarauksia niiden, siis me ollaan lehtokeskuksessa myös täällä alueella, ne oli useita tämmöisiä pienehköjä naturalehtoja siellä tavallaan niin kuin ytiminä, ja näiden ytimien ympärille muodostettiin sitten yli 100 hehtaaria uusia suojeluvarauksia. Siellä on hulevesikosteikkoja, luoalueita sekä liito-oraville että sitten monille harvinaisille lajeille. Ja sitten tuolla alueen länsiraidalla vanha ratapohja, jota on kunnostetaan siis ulkoilureittikäyttöön, mutta sieltä poistettiin semmoinen nuori kuusikko ja samalla revittiin maapohja auki. Se on tämmöinen monien uhanalaisten harvinaisten kasvilajien hotspotti. Ja sitä pyritään jatkossa kehittämään näiden kasvilajien ehdoilla yhdessä kolmannen sektorin kanssa, oppilaitosten että paikallisen luonnonsuojeluyhdistyksen kanssa muun muassa talkootoiminnalla. Siinä on esimerkki kaavasta, jossa niin kuin tämä luonnon monimuotoisuus on ollut semmoisena kantavana teemana ihan sitä alusta pitäen. Joo, siinä oli minun puheenvuoroni tässä. Kiitoksia. Kiitoksia, Timo.